Hei, minun nimeni on Antti. Olen työskennellyt noin 15 vuotta parannustoiminnan parissa niin teollisuus- kuin palveluyrityksissä. Parannustoiminnassa yksi keskeisiä asioita on se, että osataan valita oikea parannuskohde sekä se, että tiedetään, että tehtävä toimenpide vaikuttaa oikein haluttuun päämäärään. Tällä videolla käsittelen muutamaa tällaista kohtuullisen yksinkertaista mallia tai yhtälöä, jonka avulla voidaan arvioida parannustoiminnan vaikuttavuutta. Ensimmäinen talouden kannalta merkittävä mittari, tai sen tarkastelun kannalta mittari, on pääoman tuottoaste. Tällä tutkitaan, kuinka kannattava tämä yritystoiminta on, ja se on rahapuolen mittari. Sitten taas tuotantotoiminta, onpa kysymys palvelutuotannosta tai onpa kysymys tuotteen valmistuksesta, niin me voimme käyttää Lidl-lakia ja Kingmanin yhtälöä toimivuuden arvioimiseen. Ja nyt seuraavana muutama näistä käsittelystä. Jos mennään ensin tähän pääomantuottoasteeseen. Pääomantuottoaste on noin 100 vuotta teollisuudessa tai yritystoiminnassa käytetty mittari, jolla arvioidaan, kuinka nopeasti liiketoimintaan sijoitettu pääoma maksaa itsensä takaisin. Elementit ovat liikevaihto, kokonaiskustannukset ja sitoutunut pääoma. Sitoutunut pääoma jakautuu kahteen osaan. Meillä on vaihtuva vastaava pääoma ja pysyvä vastaava pääoma. Taas tämä on pääomakuva. Siis täällä toisella puolella meillä on voittoprosentti, joka taas koostuu siitä, että paljonko liiketoiminta pystyy tuottamaan liikevaihtoa ja paljonko kokonaiskustannukset. Ja kokonaiskustannukset jakautuvat kiinteisiin kustannuksiin ja muuttaviin kustannuksiin. Lidl-lain avulla voidaan arvioida, kuinka läpimeno käyttäytyy suhteessa keskeneräisen työn määrään. Käsittelen muun muassa kirjassani Vaihtelu tätä asiaa. Lidl-lain avulla voidaan laskea tällaista 3 tapausta. Niin sanottu paras tapaus, huonoin tapaus ja käytännön kannalta paras tapaus, jossa tarkastellaan throughputin eli läpimenon käyttäytymistä VIPin suhteen. Tämä viiva tässä kuvaa huonointa tapausta. Tämä viiva täällä ylhäällä kuvaa niin sanottu parasta tapausta, joka on maksimipotentiaali, joka voidaan saada tietyllä keskeneräisen työn määrällä. Keskeneräinen työn määrä tietysti vaikuttaa meidän vaihtuvaan vastaavan pääomaan. Mitä vähemmän meillä on tehtaassa keskeneräistä työtä, niin sitä vähemmän meillä on vaihtuva vastaavansa arvo. Mutta samanaikaisesti, kun me lähdetään laskemaan tätä keskeneräisen työn määrään, niin meillä throughputti laskee. Eli me nähdään tästä. Ja tämä throughputin menetys on tässä. Ja tämä throughputti tietysti osaltaan vaikuttaa siihen, että paljonko on meidän yksikkökustannukset sekä paljonko yritys pystyy tuottamaan liikevaihtoa. Kingmanin kaava sitoo yhteen jonoutumisen, resurssien käyttösuhteen sekä vaihtelun. Tähän olen piirtänyt käyrän, jossa kuvataan, kuinka työtä alkaa kertymään työpisteen tai palvelupisteen taakse, kun sen resurssien käyttösuhde kasvaa. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että vaihtuva vastaava pääoma kasvaa merkittävästi. Eli jonkun kriittisen pisteen jälkeen tämä räjähtää käsiin. Ja samanaikaisesti me menetetään ketteryyttä, koska tänne alkaa kertymään työjonoa. Eli tämä aika, mikä tänne muodostuu, on keskeneräisen työn määrä työpisteen takana kertaa käsittelyaika. Mutta kun me nostamme käyttösuhdetta, niin samalla meidän pysyvä vastaavan pääomaan niin sanottu hyötyaste kasvaa merkittävästi. Eli me käytetään meidän pysyvää vastaavan pääomaan, eli kapasiteettia tehokkaasti. Olen lisännyt tähän aiemmin esitettyyn kaavioon toisen käyrän. Tämä käyrä kuvaa, kuinka tämä läpimeno käyttäytyy VIPin suhteena, kun meillä systeemissä varianssimäärä kasvaa. Huomataan, että tämä käyrä asettuu alemmalle tasolle. Eli toisin sanoen vaihtelu syö meiltä kykyä tuottaa läpimenoa. Ja näin meille muodostuu tänne kapasiteettipufferiksi kutsuttu elementti. Ja nyt tästä kaavista nähdään hyvin selkeästi, että jos me vaihtelua pienennetään, niin vaihteluvaikutus tähän meidän kykyyn tuottaa läpimenoa ja varastotarpeeseen, eli keskeisen tuottoon tarpeeseen laskee. Ja
Tällä tavalla tällä on vaikutusta meidän pääomatuottovasteeseen. Tässä Kingmanin yhtälössä nähdään aivan sama ilmiö kuin tuossa Littlen lailla lasketusta yhtälössä. Eli vaihtelun kasvaessa tämä käyrä asettuu alemmalle tasolle suhteessa tähän käyttösuhteeseen. Ja tähän muodostuu kapasiteettipufferi. Ja vaihtelun pienentyminen mahdollistaa meillä sen, että me siirrymme tällä käyrällä kohti tätä ideaalitilaa, jossa meillä on vain luonnollinen satunnainen vaihtelu käytössä. Näin lopuksi. Eli huomataan näitä aikaisten esiintyjen perusteella, että vaihtuva vastaava pääoma, täällä on meillä keskeinen tuotanto, pysyvässä vastaavassa pääomassa meillä on kapasiteetti, koneet, mitä meillä on tiloja ja muita. Täällä muuttuvissa kustannuksissa meillä on henkilökuluja samoin kuin täällä kiinteissä kustannuksissa. Ja nämä asiat ovat toisensa yhteydessä. Eli jos me täältä esimerkiksi keskeräisen tuotanton määrää lasketaan, niin se vaikuttaa meidän kykyyn tuottaa liikevaihtoa, eli meidän läpimeno laskee ja tällöin yksikkökustannukset kasvaa. Eli tällaisen pääomatuottokaavion tarkastelu irrallaan tuotantosysteemistä niin voi johtaa meitä väärin johtopäätöksiin. Sen takia tämmöisten peruslainalaisuuksien, kuten Littlen lain ja Kingmanin yhtälön ymmärtäminen auttaa tekemään oikeampia päätöksiä, kun mietitään, mitä me halutaan liiketoiminnassa kehittää.